sieltä, että olisi hyvä päiväkin vielä tänään. Oho. Siitä voidaankin päästä ehkä vähän siihen, että mitäs kuinka tässä on nyt niin kuin mennyt varsinaisesti, että tuossa sä voit itse avata, että tuossahan tuli vähän semmoinen odottamaton käänne tähän koko hommaan, että joo, pari viikkoa tuli totaalilepoa tuon koronaviruksen myötä, se piti vähän aikaa poissa treeneistä kyllä. Joo, voi mutta olla, taisi olla treenitaukoa ehkä 2,5 viikkoa. Joo, mutta kaikki meni vissiin ihan hyvin, että ja oudolla tavalla, mitä tuossa itse juteltiinkin, että mystisesti alkoi kulkea sitten vissiin tämän pakkolevon takia. Kyllä, joo, nimenomaan levon takia, että eihän itse miksi sieltä sanotaan, tauti ei niin mukava ollut kyllä, mutta aika vähällä kuitenkin ymmärtääkseni selvisin. Joo. Mutta joo, sen jälkeen kulki kyllä tosi hyvin, että ehkä siihen tuli lepo oikeaan paikkaan. Joo. Ja meillä oli tuossa vähän päätöksiä edellisen jakson jälkeen, että Timo halusi vähän pidemmän jakson, että tehdään niin kuin, pidempiä sarjoja. Eli tänään ei otetakaan maksimia, vaan pistetään niin, lähtörauta. Eli se 170 kiloa, mistä projektiin lähettiin. Ja mitataan Timosta kaikki ulos. Joo, niin mä lupasin, että tällä kertaa vedetään failureen saakka. Että tai sitten ihan äärettömän kireeseen nostoon. Se on aika jompikumpi. Niin. Koska mä en ole semmoista oikein sulta vielä ikinä nähnyt, että se niin kuin se niin kuin voiman puutteeseen loppuu se sarja, että aina näyttää, että tulisi vielä pari toistoa lisää, joo, niin tänään on se päivä. Nyt nähdään, että se on pelkkää illuusio. Ollaan tosiaan tänään täällä Hämeenlinnan Liken salilla, mitä Jouko Aholla täällä pitelee, niin miltä puitteet näyttää? Onko tosi mahtavan näköinen mesta. Joo, tosiaan mä kyllä kävelin äsken pukuhuoneeseen ja penkille, että vielä ei ole hirveästi nähnyt, mutta hyvältä näyttää. Joo, että tässä itsekin kyykkyräkkiin oli vasta niin kuin otantaa, mutta tuo on vissiin yläkertakin täynnä kaiken näköistä laitetta ja kiipeilyseinää ja nyrkkeilysäkkiä, että täytyy mennä sinne piipahtaan sitten tämän operaation jälkeen. Otaks veikkauksia monta tulee? 10. No, mä toivoisin, että tulee 10. 10-12. Mä veikkaan 11. 90 ja 11. Mä sanon 10, mutta mä en yhtään pidä epätodennäköisen, että 12kin on mahdollinen. Okei. Aika paljon paineita asetettiin. Ei, tällä me mennään. 90 ja 11 veikkauksia. Panokset on asetettu ja 170 kiloa on tangossa ja niin monta kuin menee. Just näin. No niin, sitten kättä suorassa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kerrankin, kuninkaan olisi jäänyt rinnalle tanko. No, tulihan 11. Ihan hyvä. Eikö ollut 11? Oli 11. Oli 11. Helvetin hyvä. Voittaja. No kyllä, coach Puru tietää. Niin, kyllä pitää tietää kuinka. Paljon valmennettajalla on potentiaalia. Totta kai näin se pitää olla. Huono vertailukohde. Mä tuossa yhden paikallisen salimiehen kanssa sitä tuossa mietittiinkin, että kun noin kauankohan on reenattu. 10, 11, 12 viikkoa. Jos ottaa sen 2 viikon niin koronatauon pois, niin jotain 10 ja 12 väliin. Että vähän tietysti vähän huono vertauskuva, että jos silloin tuli 70 ykkönen ja nyt tuli 11. Mm. Niin se ei välttämättä ole kuitenkaan se kehitys ihan tämmöistä. No ei tietenkään, jos muisti näyttelee tässä isoa osaa tuosta lajia, että eihän se nyt niin mene. Ei keltään voi odottaa tuollaista. No tietysti tavallaan, jos jonkun lähtötaso on vaikka 60 kiloa. 80 kiloa miehellä, joku tällainen. Ja voihan olla, että periaatteessa 12 viikon jälkeen voisi sillä kympin saada. Se ei mikään ihan mahdoton ajatus. Ei, se on mahdoton olla.
tää penkki on niin painava, että jos täällä löytää oikeesti joku vahva kaveri liikuttaa, että tää painaa aivan sikana. Ei vaan. Ei riitä poveri. Teemaan liittyen ottaa tällä maksimitoistomäärä, mutta se ei kauhean monta enää ole ton jälkeen. Aika paljon tuntuu käsissä toi 170. Niin mitä siellä on kässarilla, nyt 60 kiloa painoa. Joo, 60. Kaks, kolme, neljä, viis, kuu, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mummikin vetää. Eikö tuu 20? No nyt oli kaikki. Joo, kyllä. Nyt oli kaikki. Ei edes 20 60-sillä kässäreillä. Mä oon edes tajuu oikeesti, niinku, alkoi himmeneen kyllä viimeisessä, että oli niinku tiukkaa. No mut tosiaan aika hyvä kesto, kun ei se niinku... Mut joo, siis kyllä, kyllä pimeni silmissä, että se taas joku pieni murhauskin tulla. Oikeesti tuntui niinku pahalta. Ensimmäisien kertojen päivä, että... Niin joo, nyt nähtiin tiukkoja nostoja. Nyt on tiukkoja nostoja. Joo. Treenirautoja, että sä oot paljon reenannut nyt 170 vähän yli painolla nyt viime aikoina. Joo. Niin tässä on ihan hyvä ohjenuora ehkä muillekin, niin kun, että semmonen rauta, millä voi tehdä kympin, niin voi olla hyvä volyymirauta. Kyllä, tai ehkä pikkusen ylittää, mutta kumminkin siellä päin. Siellä päin. Kyllä. Ihan ehdottomasti näin.